normaalisti, kun me lähdetään rakentamaan, me lähdetään tulemaan pinnan päältä. Et nyt meillä on siltarakenne, mistä me lähdetään tulemaan ylöspäin. Mä en voi sanoa, että tuntaristi on kuin kenkärusikan käyttäminen pienessä kengässä ja isossa jalassa. Tiukka on paikka. Tuulteristi on 5-kerroksinen palvelu- ja liikerakennus. Eli meille tulee toimistoa ja liiketilaa tänne. Me ollaan hybridihanke. Tähän hankkeeseen liittyy olennaisesti 5 asuinkerrostaloa ja 1 pysäköintilaitos. Lainatakseni arkkitehti ja Tapiolan kruunun jalokivi tähän sinne keskelle. Tuostahan tulee aivan sairaan hieno rakennus ja hieno toimisto. Et se on semmoinen hanke taas, mistä voidaan olla ylpeitä, että se näyttää ja siellä tulee sellainen hyvä fiilis siellä sisällä. Meidän YIT-henki, mikä täällä näkyy, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen ja tehdään niin yhteistä hanketta, niin se on niin se meidän vahvuus täällä työmaalla. Meidän alapuolelta menee 6-kaistainen tie ja meillä menee noin 900 linja-auton päivittäin sieltä. Se on varmaan se tekemisen suola, että niitä haasteita on ja se, että ne voitetaan. Me otetaan ympäristöasiat huomioon meidän tahtituotannossa, koska me pilkotaan se pienempi osin. Me tuodaan materiaali silloin, kun me sitä tarvitaan, eli me minimoidaan sitä kautta niin myös materiaalihukkaa. Mutta sitten toinen tärkeä juttu meillä on se, että me nykyään kierrätetään tosi korkealla kierrätysasteella niin ne vielä työmaalla syntyvät jätteet, mitä ei hyötykäytetä enää. Meillähän laaditaan tähän hankkeeseen LEED-ympäristösertifikaatti Core & Shell ja Gold-tasolle. Ja meillä on lisäksi laskettu myöskin hiilijalanjälki hankkeen alussa ja lasketaan uudestaan. Sitten ollaan onnistuttu esimerkiksi toteutusvaiheessa pienentämään meidän hiilijalanjälkiä. Smart Building-valmius Tuulteristissä tarkoittaa sitä, että me pystytään ohjaamaan valaistusta käytön mukaan, ilmanvaihtoa myöskin käyttäjien mukaan. Jos on neukkarissa enemmän väkeä, niin silloin sitä pystytään tehostamaan. Tuulteristi on oikeastaan Smart Building Ready. Se voidaan tuoda sinne jälkikäteen sitten isosti. Siis sehän on aina, kun kävelee kaupungilla ja näkee niitä vanhoja kohteita, niin Helsingin keskustassakin on monta kohdetta, mitä on ollut itse tekemässä. Niin joka kerta miettii, että minkä näköinen se oli sisältä ja mitä siellä tehtiin. No ylpeys on niin kuin suomalaisille ehkä vähän niin kuin paha sana, että osaako olla ylpeä, mutta erittäin tyytyväinen.